Oikein paljon tervetuloa Teho9-videon pariin. Ja tällä kertaa meillä ei ole ohjelmassa mitään. Meillä ei ole mitään. Mä katsoin, että täällä saa labras jotain. Täällä nyt olen tää ellupää aika hyvällä mallilla. Siellä olisi salamia. Ja sitten täällä olisi muutama, itse asiassa aika monta. Mä en muuten scrollannut. Mä äsken scrollasin tohon asti, kun mä katsoin tätä etukäteen. Hyi hemmetti. Pannaan toi nyt tuleen tuolta päivä. Tekohengitystä. Siellä olisi ollut kirja, en todellakaan käytä. Antaa se nyt sillä olla, pääsee, että se käy. Ja tämä on niin surkea tilanne. Mulla on täällä aika mielenkiintoinen armeija, lähdetään sitä katsomaan. Tämä on muuten testi samalla. Mä nauhoitan tämän ja mä kokeilen. Tuolla taustalla renderoituu video. Jaksaako kone pyörittää? 95 tonnia tarvitsisi tohon ja 85 tonnia tohon. Eli noita on vielä yhteensä 19 leveliä upittavana. Ja sanotaan nyt, että keskimäärin 100 tonnia kappale. Eli 1,9 miljoonaa pitäisi saada darkkia noihin. Plus sitten toi vielä toi labra, joka huuti täällä kanssa. Mä olin joku tää nyt, katsotaan, että oksennetaan oikein. Täällä on joku 300 000. Yli 300 000, eli 2 miljoonaa vähän reilu pitäisi saada darkkia. Ja mulla on 50 tonnia. 50 tonnia. Lähetään farmaa. Tämähän on kivaa puuhaa tässä näin. Hoho, mä en oikein tiedä mitä mä teen. Mä varmaan teen niin, että mä maksaan noin muurit tosta ja otetaan täältä mun mielestä nipu, onks täällä isompaa darkkikeräintä. Darkkikeräintä. Ja ajatelkaa tätä, miettikää tätä, tää TH9 on kyllä aika epätasapainossa. Mä oon nimittäin tehnyt tän TH9 ihan vaan silleen, että mä farmaan darkkia ihan hulluna. Mä niinku tiesin sen, että tää darkki tulee olemaan se isoin ongelma tässä kylässä. Ja mä sitä rupesin heti alkumetreillä tekemään, että nyt otetaan se darkki juttu käsiin, että ei jätetä sitä niin kuin aina on jätetty. Että sitten voivotellaan johonkin ja muurit on maksilla ja herot on kymppikympit, niin nyt mä tällä kertaa yritin. Mä tein kaikkeni, että mä saisin ne herot niin kuin mahdollisimman korkealle, mutta tota korkeammalle mä en saanut. Se on erittäin surullista. Katsotaan, mitä tästä hyökistä tulee. Tuo on toi yksi keräin tuolla sivussa. Me voitais vähän jokunen goblini säästää siihen. Mitä sen laittaisi jumpin tuonne? Vähän tyhmästi, noin niinku 15. Miksi mä muuten laittanut näitä äsken? Tää nyt meni ihan sekaisin, kun mä rupesin selostelemaan suuvahdos hermona tossa, että täältä ei löydy mitään. Panaan tonne noin. Jaa, ne meni jo itselle. Okei. 140. Saatais kun TH näillä? Mä luulen, että kun me saadaan tuo TH, niin quittaan. Täällä ei oo enää mitään, mitä on tarvi. Löydään nyt ominaisuudet. Joo, kiitos. Hei hei. 3400. Ei paljon. Enää puuttuu pikkusen vajaa 2 miljoonaa. Tää on. Otetaan tosta vielä yksi veto tolla. Ja sit me voitais ottaa Builder Basea yksi pikku boosti, että käytetään turhautuminen sinne. Yritetään etsiä tästä joku kylä. Tää on kyllä niin jotain järkyttävää. Tää TH9 epätasapaino. Ja mä käytin tossa darkkisen kirjasenki ja tai se mikä se on se kivi sellainen, että mä sain darkkia vai julmetusti ja löin ne kaikki tonne. Löin molemmat herot yhtä aikaa uppi ja nyt mä katsoin, niin ne oli vapautunut tuolla ja mä en ollut hyökkäily juurikaan tällä siinä välissä, että muutaman farmiraidin vetänyt, mutta nyt tää niinku rupesi oikein valkeneen tää katastrofin määrä, että
En mä tiedä. Ehkä tää vaan tehdään niin, että vedetään noin seinät tosta maksille. Mutta siellä on se labrakin niin huonos hapes, että ei siinä ole niinku mitään järkeä lähteä zumbailemaan sitten tuolla heikolla labralla eteenpäin. Lähetään täältä ylhäältä tullut toi Queen, mä tykkäs siitä yhtä. Lähetään täältä. Perinteinen spamluun, ei mitään ihmeitä. Mut joo, tää ei oo todellista tää TH9 epätasapaino. En mä sitä moiti, siis tää on yks mahtavimpia TH-leveleitä, että mä todellakin nautin pelata tätä, mutta niinku tää vähän niinku tällaista niinku vähän, miten mä nyt sanoisin, kokeneempaankin pelaajaa turhauttaa ja huolella toi epätasapainoisuus, mikä tässä hohtaa tässä TH9, että kyllä se nyt vähän voisi olla sellainen, miten sen sanois. Mä en oikein tiedäis, miten tän sanois, mutta vähän voisi olla sellainen miedompi toi lähestymistapa, että kyllä noi herrot vois olla pikkusen halvemmat tuohon 30, tai laittais edes 25 vaan noi herrot ja sitten tonne TH10, kun siellä on vaan 10 leveliä kumpaakin, eikä mitään muuta heroa siellähän ei tuu. Niin se on tosi, tosi lyhyt se TH10 tavallaan. En mä jaksa hakea. Ei mitä skipoilla pärjätä. Tuli muuten kiva, että lootit muuten, mutta te tiedätte, mitä sieltä puuttuu. Tai ei puuttunut, mutta olisi kaivannut vähän lisää. Lyödään tosta vähän seinää, ettei kenellekään jää mitään tänne ihmeteltävää. Siellä on muuten yhtä tähteä vailla tää loot bonus. Mikähänlainen se on? Näekö mä tästä mitään? Voi, se olisi aika paljon. Vai nyt vaikka tuota darkia 800. Pitäisi vähän nostaa kippoja ehkä, jos se olisi niinku avain onne. Mä en tiedä, mikä tässä on avain onne. Mut mennään katsoa tätä aivan mini skidi pikku kylää. Tää on BH3. On sitten muuten. Lyödään tosta toi uppiin. Mennään katsoa ihan vaan pari hyökkiä, niin nähdään vähän minkälaista täälläkin on. Mä en osaa tätä oikein hyökätä. Mä oon yrittänyt tällaista niin sanottua Kiina-armeijaa, että kiinalaiset on tykkää tällaisella pelata, että menee se tasan se 3 minuuttia tähän hyökkäykseen ja piinataan toisen vastustajan boosteja sitten näillä. Ui vitsi, tuolla on pitkä range tuolla kannonilla. Mistä mä nyt? Mä periaatteessa haluaisin vähän tätä siistiä tästä. Koitetaan, onko se mahdollista edes. Vähän katsotaan, ettei tuolla ole mitään pompuloita, pommeja. Mä veikkaan, että tuossa käytävässä on niin kuin olikin. Pannaan noita. Hei. Siellä oli tollanen. Meinas jäädä. Pannaan toho. Eikö ne nyt päässyt tonne mökille? Älä viitti. Menkää sinne. Go. Nyt toi 50%. Kuinka ne onnistuu juosta tosta ohi? Koko kylän isoin rakennus. Äijät juoksee ohi. Nyt ne. Jumalista. Mitä siellä oli? Että siellä oli muuten... Oliko siellä toi... Mikä tää... Kato, voitettiin silti. Mikä se nyt on tää? Se miina niitä ukkoja sätkii. Kun mä löydän. Onko se toi? Ei. Toi! Joo, card pose. Siellä oli se syy, miksi se lähti tonne sivuun. Lyödään tästä... Ei lyödäkään boosta. Jäädä odottelee, että nuo joukot tulee. Ja otetaan vielä yksi hyökkäys ja yritetään saada vähän tänne lootti. Hei, me saadaan yksi seinä tosta muuten. Itse asiassa saadaan tällainen vähän vahvempi seinä. Onks toi? Toi. Täällä ei enää oikein upittavaa oo. Noi seinät tossa lähinnä ja sitten tota labraa. Labrassa on jotain pientä. En tiedä, mä nyt pelaan tätä randomilla. Silloin aina kun odottelen joukkoja, niin mä lyön täällä hommat menemään. Mut jatketaan hetken kuluttua, mä odottelen noin joukot tonne. Joo, katsotaan vähän tätä. Palataan tänne juurille ja katsotaan. Täältä mä huomasin katsoa tänne Treasuryin tossa, kun tuolla on enää yksi tähti saamatta tuolla ättäknapissa, noi star-bonukset.
pamahtaa tilille, niin mä huomasin onneksi katsoa tänne. Täällähän oli vaikka kuinka julmetusti, että lyödään nämä äkkiä seiniin tänne. Tää on kyllä, nämä seinät on tehty huomattavasti ennemmin kuin nuo kaikki muut. Lyödään tästä kaikki setit seiniin. Onks toi... Tuolla on vielä jotakin. Laitetaan tosta yksi pykälä ja tosta toinen pykälä. Tuollakin oli jotain, yrittää piilotella itteensä. Laitetaan vielä toi 500 tonnia tonne. Hei, onks täällä näitä... Onko täällä näitä muurijuttuja? No ei niitä ole... Hei, kun hetkinen. 20. Pitäisikö niitä käyttää tänne? Läiskitään menee. Ei, mutta ei siinä ole mitään järkeä, kun mä en halua noita muureja tehdä. Niin kuin, mä en halua niitä tehdä nopeeta. Mä haluaisin, että ne kestäisi mahdollisimman kauan. Sen takia, kun mä haluan tätä darkkia saada sieltä nopeasti. Toi selviää noista molemmista. Hän selviää siitä, mutta millä me selvitään? Tuota. Vähän pistää kyllä miettimään. Katsotaan, tuossa on ihan varma joku pommi, niin kuin oli. Mutta mitään muuta tuolla ei ole, kun tulee mitään käppejä. Me voidaan läpsiä nämä kaikki yhdessä koos. Tuo mortarikaan ei. Katsotaan, menisikö tämä ihan tällä niin kuin... Menisikö tämä ihan tällä perinteisellä, tällä niin, että läiskästään kaikki samasta pisteestä. Sormet tipahtaa kenttään ja siinä kaikki. Vanha kunnon puoskarityyli. Kyllä tämä näköjään toimii. Toimii tässä tapauksessa. Katsotaan, saadaanko me kahta tähteä. Yksi tähti. Joo, tuli toinenkin tähti. Tää tulee vähän enemmän näitä prossia kertalaakilla. Tuliko kaveri kattamaan? Siellä tietää sitä, että siellä on matalat prossat ja nyt kaveri häipy, kyllästy kattamaan, että todennäköinen voitto. Toi on aina varma merkki, kun se tulee kurkkiin tonne ja sit se häipyy hyvin äkkiä. Jep. Joo, tällainen setti tällä kertaa. Mun pitää vielä tulla yksi hyökki vetää jossain välissä, mutta... Mä en tiedä, mitä mä teen tälleen. Antaa nyt mennä tää. Pysytään suunnitelmassa. Eli muurit. Kun muurit on maksilla, niin sitten tehdään joku iso päätös. Lyödään toi tölli uppiin. Tai sitten jatketaan vaan tyhmänä. Elluja kulta loiskuu yli ja sitten yritetään noita darkki-juttuja saada farmailta. Se on kyllä tuhoon tuomittu tie, mutta ei tässä oikein muutakaan ole, että... Katsotaan vähän, mitä tehdään, mutta jatketaan harjoitelmia. Tämä oli TH9-uppimista, tai ei tässä mitään upittu, pari seinäpalaa. Jatketaan tästä. Kiitoksia, kun katsoitte. Se on moro.